strategiseen ajatteluun liittyy käsitteiden eri kombinaatiot, niin kerro tästä, että minkälainen tämä venäläinen käsitemaailma, käsitekulttuuri on ja onko miten paljon vaikka käsitteitä, mitä on meille vieraita perussuomalaisille? Eli ihan eri asioiden määritelmät, että miten paljon on semmoisia vaikka, jos otetaan vaikka kiinan kielen sana sammakko, niin se tarkoittaa kiinalaisessa kulttuurissa hyvin eri asioita. Niin miten paljon tavallaan venäläisessä kulttuurissa on tämmöisiä käsitteitä? Siellä on sekä, että siellä on jos ajatellaan venäläistä kieltä, niin siellä näkee hyvin sen, että millä kulttuurilla on suuri vaikutus venäläisyyteen ja venäläiseen ajatteluun. Sillä tavalla, niin kuin mä puhun Pietarin Suuresta, hän rupesi rakentamaan laivoja, niin hän meni Hollantiin opettelemaan laivanrakennusta ja esimerkiksi kaksoispohja venäjäksi on dvindek ja niin edelleen. Eli siellä laivan rakennukseen ja laivan rakenteeseen liittyviä sanoja tulee paljon Hollannista. Ja sitten taas sen 1800-luvulla saksalaisten Preussin vaikutus oli voimakas Venäjän asevoimiin, jolloin jos ajatellaan, siellä on tämmöisiä sanoja kuin päävartio on Hauptwacht venäjäksi, tai toi sotilastakki on Mantel, tai puomi on Schlagbaum, Vääpeli on Feldwebel ja niin edelleen, eli hyvin paljon saksalaisia sanoja tulee sitten sieltä, ja sitten kulttuuriin liittyviä sanoja tulee Ranskasta muun muassa, paysage, maisema ja montage-asetelma ja niin edelleen. Ja sitten, niin kuin mä puhuin sitä mongolivallasta, niin mongolivallan aikana tämmöisiä sanoja kuin solmuruoska, nagaika tai irlik, nimilappu, jota tarvitaan, kun ihmisiä verotetaan, niin ne näkyy siellä. Ja sitten taas, nyt kun tulee nykyaikaan, niin venäjäksi tietokone on computer ja venäjäksi printeri on printeri ja niin edelleen. Eli se näkyy tavallaan aina se, että minkä kielen tai minkä kulttuurin vaikutus on ollut suuri milloinkin. Mutta sitten venäläisillä on niitä omia sanoja, se omia venäläinen tapa ajatella, mitä mä yritin tuossa äsken avata vähän. Eli semmoinen kysymys, kun näitä viimeisiä myrkytystapauksia on ollut muutaman viime vuoden ajan, niin niistä saa maallikko semmoisen kuvan, että tieten tahtoen tehdään sillä tavalla, että kaikki tietää, kuka on tehnyt ne, mutta sitten juuri tämä, että ei myönnetä suoraan, niin mitä olet mieltä tästä? Tehdään niin kuin omituisilla aineilla ja niin edespäin, että kunhan helpommallakin voisi tappaa. Se lähtee varmaan siitä, että kun meillä on se presidentti, joka on erehtymätön, ja se miettii ääneen, että petturin palkka on kuolema. Sitten sanoo jossain telkkarin haastelussa, että petturin palkka on kuolema. Sitten siellä on niitä pajareita, 3 pajaria, sotilastiedustelun päällikkö, FSB:n päällikkö ja SVR:n päällikkö, jotka tietenkin haluaa miellyttää sitä pajaria, tai sitä tsaaria, ettei ne menetä sitä, mihin niillä on hallinto-oikeus. Ne miettii, että tuo oli varmaan tappokäsky. Ja sen jälkeen ne sanoo omalle organisaatiolle, että tappakaa. Ja sitten ne lähtee ne kaverit sinne hommiin. Ja ne on ekaa kertaa tekee sitä hommaa tai tokaa kertaa. Ne ei välttämättä onnistu ihan täysin siinä. Mutta ne ei myöskään välitä sitä, koska ne tietää sen, että kukaan ei pysty osoittamaan aukottomasti, että me oltiin siellä. Jolloin ne turvautuen sen taktiseen totuuteen, ne menee sinne, ne myrkyttää sen Skripalin, sitten ne jää kaikki niihin valvontakameroiden kuvia, että lentoliput löytyy ja passin peräkkäiset numerot sun muuta, ja sitten ne menee sinne Moskovaan, ja sitten ne viedään RT:n haastatteluun, ja ne kertoo, että ne oli turistimatkalla siellä Salisburyssa, mutta me ei käyty siellä kirkolla, kun siellä oli kauheasti lunta. Jätkät on Siperiasta ja valvontakameroissa ei näy yhtään lunta, mutta silti ne ei pystynyt käymään. Eli ne luottaa siihen, että me ei pystytä aukottomasti todistaa, että noin ne sen teki ja niin edelleen. Ja se perustuu siihen. 2 juttua. Halutaan miellyttää sitä tsaaria, vaikka se ei suoraan anna sitä tappokäskyä, niin se pitää ymmärtää. Se ajattelee ääneen, että petturi heittää lusikan nurkkaan, niin se käytti sitä sanaa, lusikan nurkkaan. Ja sitten ne pajarit kilpailee, kuka miellyttää eniten sitä tsaaria. Ja se organisaatio toimii luottaen siihen, että me ei jäädä 100% kiinni tästä hommasta kuitenkaan. Tai GPS-häiritä. Ne jäi 100% kiinni siitä, mutta ne sanoo, että näyttäkää todisteet. Mä kiinnostaa semmoinen asia, että kun tämä kansallisen kulttuurin ja puolustaminen, niin mitenkä se näkyy tällaisen, esimerkiksi kun sinne tulee nyt lännestä kaikenlaista innovaatioita ja keksintöjen mukana tätä englanninkielistä sanastoa esimerkiksi, niin kuinka halukkaita siellä ollaan muokkaamaan nämä sanat, kääntämään venäjänkielisiksi?
Vähän niin kuin meillä suomalaisilla tietokone ja muualla on computer. Ei siellä hirveästi käännetä. Jos miettii Ranskaa, Ranskahan varjelee Ranskan kieltä valtavan paljon. Että siellä käännetään kaikki sanat Ranskaa, vaikka se olisi ihan päätöntäkin. Mutta kyllä siellä otetaan aika johtaja on manager ja printeri on printeri ja niin edelleen. Kyllä ne aika paljon käyttää länsimaisia sanoja kuitenkin. Sitä ei koeta täytyy muistaa, uhkaksi. että niitä käyttää, jos se on 144 miljoonan kansa, niitä sanoja käyttää ehkä 1 miljoona. Ei siellä joku venäläinen sotilas tai Uralin takana jossain mökissä asuva mummo, niin ei se käytä printer tai manager-sanaa, koska se ei tiedä, että semmoisia on olemassa. Tuosta semmoista, että tämä oli hyvä esitelmä, mutta kuinka paljon tämä meidän poliittinen johto saa tämän tyyppistä koulutusta ja onko ne näistä ihan oikeasti perillä? Ainakaan julkisuudessa ei hirveästi puhuta. Ja sitten toinen kysymys, että tästä voisi vetää semmoisen johtopäätöksen, että NATO ehkä olisi meille viisas ratkaisu. No tämä NATO-kysymys, tähän mä en ota mitä kantaa. Jos tulee kansanäänestys, jokainen äänestää yhdellä äänellä siitä. Mutta tämä toinen kysymys, kuinka hyvin meidän johto tunteita, niin ei riittävän hyvin. Meillä uskotaan esimerkiksi siihen, että jos joku meidän entinen pääministeri on venäläisen pankin johtokunnassa, niin se on siellä ja se pystyy vaikuttamaan, ajamaan Suomen etua siellä. Ja hänen kauttaan ei vaikuta yhtään tähän suuntaan. Tai että meillä on entinen pääministeri, joka on venäläisten Nord Stream 2-putkihankkeessa mukana. Me ei tajuta sitä, että miten kokonaisvaltaisesti venäläiset ajattelee näitä asioita. Me ei ymmärretä sitä. Osa meidän johdosta ymmärtää, osa ei. Sotaväessä, silloin kun mä olin siellä töissä ainakin, niin kyllä sotaväki ymmärsi. Sotaväki näki silloin 90-luvulla jo, että karhu vetää vaan henkeä. Karhu on kontalla ja vetää henkeä, mutta karhu nousee vielä ylös. Kun taas esimerkiksi ulkoasiainministeriön puolella niin uskottiin sitä, että karhu demokratisoituu ja ei aiheuta koskaan enää uhkaa meille. Että kyllä sotaväki on ollut enemmän niin kuin aina jalat maassa ja niin edelleen. Mutta liian vähän meillä ymmärretään taktista totuutta, taktista valhetta. Mieti, että ketä ne on siellä Krimillä, jos ne on venäläisiä. Mä itse olin siellä maaliskuun alussa Etyj-tarkkailijana ja yritin päästä Krimille ja törmäsin niihin kavereihin. Ne oli siis pukeutunut ukrainalaisiin poliiseihin ja puhu puhdasta Pohjois-Venäjän murretta. Ja se oli sitten todennäköisesti pihkovalainen laskuvarjoukkojen everstiluutnantti tai eversti, koska hän käyttäytyi juuri niin kuin laskuvarjoukkojen everstit ja everstiluutnantti käyttäytyi. Mutta hän väitti puhtaalla Pohjois-Venäjän murteella olevansa ukrainalainen. Selvää. Onko meidän Tsuhnien Suomen alue venäläisistä suomalainen, ruotsalainen vai vääryydellä menetetty venäläinen? Ai meidän alue? No me ollaan osa luoteista operaatiosuuntaa, eli ei venäläistä ajattele Suomi tai Ruotsi tai Ahvenanmaa tai joku, vaan me ollaan luoteinen operaatiosuunta. Läntisen sotilaspiirin luonteinen operaatiosuunta. Sillä on 2 operaatiosuuntaa. Toinen on läntinen suunta, mikä on Puolan suunta ja Baltian suunta, ja toinen on luoteinen suunta, joka on Suomen, Ruotsin ja Norjan suunta. Ja ihan selvästi näkee, että se, että kun me puhutaan, että me ollaan puolueettomia tai liittoutumattomia tai mitä tahansa, niin ei venäläinen niin enää ajattele, vaan meidät nähdään uhkana. Eli me muodostetaan ihan samaa uhkaa kuin Norja ja Ruotsi Pietarin suuntaan, koska ongelmahan on se, että Venäjä on käytännössä Murmansk, Leningrad, mä käytän edelleen sitä nimeä, koska mä viihdyn siellä kaupungissa, ja Moskova. Se kolmio on Venäjä, ja 2 kolmion 3 pisteestä sijaitsee meidän rajan takana, välittömästi Murmansk ja Leningrad tai Pietari. Ja muistatte sen, miten me jouduttiin talvisotaan, koska venäläiset ei uskonut, että me pystytään hoitamaan se oma tontti. Ja nyt näkee, että se uhka tulee meidän kautta. Ja me ollaan osa sitä uhkaa. Eli se uskomus siitä, että jos me ollaan kauhean kiltisti ja hiljaa, niin kukaan ei tule tänne, niin se ei vaan valitettavasti pidä paikkaansa. Mä yritin ymmärtää mitä sä puhuit tuosta ajattelusta. Ja sitten mä yritin sovittaa sitä joihinkin tämmöisiin niin kuin identiteettityö- ja sosialisaatiomalleihin. Ja mulle tuli semmoinen ongelma, että kun on totuttu ajattelemaan, että näissä 2 on niin kuin yksilöllinen kenttä ja yhteisöllinen kenttä. Ja musta rupesi tuntua, että siihen tarvittaisiin venäläisen ajattelun suhteen 3. kenttä, joka olisi jollain lailla niin kuin illuusioiden tai niin kuin totena käsitellyn epätoden kenttä.
Illuusio tapahtuu siinä kaksoistotuuden rakenteessa. Eli ne puhuu keittiön pöydän ääressä toista, kun ne puhuu kadulla, missä joku sellainen, joka ei kuulu siihen omaan krukavajaparuukaan, saattaa kuulla, mitä mä sanon. Ja se on edelleen voimassa. Joo, mutta ne pärjää kyllä tavallaan tuossa totuuden tai siinä ei ole kahta totuutta, vaan siinä on totuus ja valhe ja siinä välissä on 49 harmaa eri sävyä. Siellä ne liikkuu taitavasti. Mutta olet ihan oikeassa, että on hyvä pohtia. Tästä esitelmästä, niin minkä nostaisit semmoiseksi keskeiseksi tekijäksi, mikä tässä meidän päätteessä on mennyt vipuun, jos ajatellaan Airiston Helmeä tai muuta vastaavia tämmöisiä aluehankintoja ja muita, että tämmöinen on päässyt tapahtumaan täällä Suomessa? No, varmaan se, että ne tekee jonkun asian ja se näyttää, on joku juttu, joka kävelee kuin ankka ja kaakattaa kuin ankka. Ja sitten me sanotaan, että tuo on ankka. Niin venäläiset sanoo, että ei se ole ankka. Niin me uskotaan sitä, että no eihän sitten ole ankka, jos kerran ne sanoo, että se ei ole ankka. Kun itse asiassa sillä sanomalla, että se ei ole ankka, ne vahvistaa se, että se ihan varmasti on ankka. Et meidän pitäisi niin tajuta se taktisen totuuden käsite siellä. Ne ei ole venäläissotilaita. Krimillä ei ole venäläissotilaita. Me ei ammuttu alasta konetta. Meilläkin, ja se perustuu siihen, että jos tässä meitä on 100 täällä, ja me halutaan, niin kuin meidän vastatarina on siihen, että te ammuitte alas sen koneen, tai te myrkytte Skripali, niin aina 10 tai 5 meistä rupeaa miettimään, että ehkä se ei kuitenkaan ole sitten niin, koska jos joku muu Skripalin myrkyttikin, niin se perustuu siihen, että meillä ei koskaan niin kuin yhteistä näkemystä siitä, että se on ankka. Ne pääsee aina sillä tavallaan livahtaja eteenpäin ja niin edelleen. Airiston Helmestä mä en tiedä mitään, mä jäin eläkkeelle vuodenvaihteessa, mutta kun on ollut Helsingin Sanomista. Mutta aika jännä tilanne, että 400 viranomaista, josta 100 poliisia, ja sitten materiaali annetaan suojelupoliisille ja puolustusvoimille sen takia, koska siellä on kieliosaaminen. En tiedä, mikä siellä taustalla sitten on. Ukraina kielsi venäläisten miesten maahantulon nytten tämän Asovanmeren kriisin jälkeen. Ja nyt sitten minua kiinnostaa, syynä oli siihen nimenomaan se, että Venäjä pystyisi muodostamaan salaisia armeijoita. Suomessa on minun tietojen mukaan noin 80 000 venäläissyntyistä ihmistä. Onko täällä salainen armeija? Kuuluuko Airiston Helmi siihen? Toi on hankala kysymys. Mutta sanotaan näin, että ne viranomaistahot, joiden tehtäviin kuuluu selvittää tämä kysymys ja tarvittaessa reagoida siihen, jos se on, niin eivät nuku. Sanotaan vaikka näin. Tai eivät ainakaan nukkuneet vielä viime vuoden lopulla.